Helsinki-Vantaan lentoasemalla on kehitetty asiakaskokemusta määrätietoisesti jo pitkän aikaa. Ja siitä syystä Helsinki-Vantaan lentoasema on valittu Euroopan parhaaksi lentoasemaksi omassa kategoriassaan. Meillä lapset on huomioitu monella eri tavalla. Meillä on täällä useita leikkipaikkoja ja palveluita lapsille. Meillä on myös turvatarkastuksessa oma kulkuväylä lapsiperheille. Lisäksi meillä on paljon rauhallisia tiloja, joissa perheet voivat huolehtia lasten ja vauvojen hoidosta osana matkustajan polkua. Tänä vuonna meillä tuli vihdoin aika uudistaa meidän lentoaseman leikkipaikkaa ja osana tätä uudistusta lähdimme myös laajentamaan leikkitiloja. Saimme tämän uudistuksen myötä tuplasti enemmän tilaa ja huomioimme tänä päivänä paremmin useat eri ikäryhmät leikkitiloissa. Lähdettiin viime joulukuussa Finavian kanssa tekemään yhteistyötä koskien leikkipaikan uudistusta. Ja siinä lähdettiin sitten puolin toisin heittämään vähän ajatuksia, että millaista tänne lähdetään rakentamaan ja tekemään, varsinkin kun tilat vähän kasvoitetaan lapsia paremmin huomioon, niin eri ikäryhmiä, niin lähdettiin toteuttaa sitten Finavian kanssa yhdessä tätä uutta leikkipaikkaa, mikä nyt tänne on sitten viime kevään ja kesän alussa sitten avattu ja saatu todella toimiva konsepti tänne, otettu nyt varsinkin ne niin pienemmät matkustajat, mutta myös vähän vanhemmat lapset myös huomioon, että heillä on jotain erilaista tekemistä sitten myös lentokentällä, eikä sitä perinteistä leikkipaikkaa, vaan otettiin huomioon vähän tätä lasten ajatusmaailmaa, että he haluavat kehittää itse leikkejä, eikä aina vaan tuoda sitä keinoa tai pelkkää jousikeinoa, että tuotiin liukumäkeä, asianmukaisella teemalla lentokonetta ja vähän kahvilaa. Ja teemanahan on tässä leikkialueella niin lentokenttä minikoossa. Ja tervetuloa vaan tutustumaan, kun tulette lentokentälle, niin ehdottomasti niin lapset kuin lapsenmielisetkin tänne leikkipaikalle.